No niin. Mitäs täällä niinku tapahtuu? No täällä tapahtuu sellaista, että tehdään tämmöstä EU-rahoitteisen Windcow-projektin virtuaalitodellisuuden tämmöstä tutkimusta, jossa tutkitaan, että miten me pystytään virtuaaliteknologiaa käyttämään hyväksi tuulivoimaloiden sijoittelussa. Me ollaan oltu tässä näin nyt maanantaista asti ja ollaan perjantaihin asti tässä paikan päällä tekemässä näitä tutkimushaastatteluita, joissa niin kartoitetaan ihmisten käsityksiä tuulivoimaloista ja miten heidän suhtautuu siihen, jos tuolla yhtäkkiä maisemassa näkyykin virtuaalisia tuulivoimaloita, jotka oli niin kuin ilmeisesti alun perin tarkoitus rakentaa tuonne Riihon alueelle, mutta se projekti niin kuin kariutui, mutta tässä pääsee kokemaan ja näkemään nuo tuulivoimalat sitten virtuaalisesti. Mikä on tämän projektin saavutus ja tarkoitus? No, projektin tarkoituksena on todellakin niin kuin selvittää niitä miten virtuaaliteknologiaa voidaan käyttää hyväksi. Ja tarkoitus on koettaa selvittää, että miten tämä mahdollisesti voi vaikuttaa henkilöiden mielipiteisiin, tämä virtuaalimallien näkeminen niin kuin livenä. Että ensin pääsee vertailemaan maisemaa ilman tuulivoimaloita ja tuulivoimaloiden kanssa. Miten tämä paikka valikoitui? No, tämä paikka on silleen täällä Töysässä aika keskeisellä sijainnilla, että tähän niin kuin helppo ihmisten tulla ja tästä on semmoinen ihan kohtalaisen hyvä näkyvyys tuonne Riihon suuntaan, vaikka tuossa onkin noita puita edessä, mutta silleen kumminkin parin kilometrin päästä niin tuulivoimalat kyllä olisivat näkyneet tänne, että tämä on silleen, ja tämä on muutenkin asuinaluetta eikä mitään pellon reunaa, missä aika harvoin ihmisiä kuitenkin liikkuu, ja tämä niin kuin tuulivoimaloiden mahdolliset vaikutukset, niin ne tulisivat niin kuin paremmin tässä tämmöisellä sijainnilla ehkä ilmi, että sillä tavalla, että meillä oli toinen vaihtoehto, oli tuossa Housunkylän tiellä bussipysäkki, mutta sinne on huomattavasti vaikeampi ihmisiä opastaa. Onko ihmisiä osallistunut innokkaasti? No kyllä, tässä pikkuhiljaa on niin kuin ruvennut tulemaan niitä tutkimukseen osallistuvia koehenkilöitä, että kyllä tässä niin kuin, tällä hetkelläkin on tutkimuksen kannalta niin kuin riittävästi jo, tai alkaa olemaan riittävästi koehenkilöiden vastauksia, mutta totta kai niin kuin lisää kaivataan vielä ennen perjantaita. Tarkoitus olisi semmoinen 20-30 henkeä pyrkiä tähän saada vastaamaan. Ihan tämä nyt on hieman hiljainen alue, että tässä aika vähän liikkuu ihmisiä, mutta kyllä tässä niin kuin muutama kiinnostaa. Joo, kiitoksia.